täysi jonkun päästä Vilmaan tuolta ylhäältä, sitten kun me juostaan se 4 x 200 metriä maailmanennätys, niin Aha, oliko tuo vihje? No jos mä... Onko teilläkin on viesti? Meillä on kyllä viestit, mä en kyllä kuvaa mitään. Tää on kyllä muuten huonosti tuo valo tulee. No, kyllä mä pystyn tuolta tässä. taustapaikaa häiriö. Ota vähän lähikuvaa. Missä se Jukka nyt on? Tuossa se viilettää. Miten vanhasta pääsee jatkoon vai aikojen perusteella? Eli eilen 800 joku laskenut kato joka ne oli vilkuttanut jo, vaikka oli vielä 2 kertaa jäljellä. Ai jaa, vähän aikaisemmin. Kuvataan sit vähän tästä näitä välejä. Ai ei olekaan, mennään! Joo, se oli kilikuttanut, kato, sitten se joka oli johtanut siinä vaiheessa, niin otti helvetinmoisen loppukirjan. Ja lopetti tohon, kato, sitä muut jatkuvia matkoja. Hän oli näyttänyt sille sitten, että jatkaa. Pääseeköhän näistä 2 parasta ja 2 aikoina? Ei näe tuota aikaa tuo prassi. Tähän meni varmaan huonommin. En tiedä. Eikö, ei. Ei se pysähty heti kun maaliin tuli, juu.